Jyri, tuu tänne, kun meidän oikeastaan vessaan. Tuu tähän. Täällä ei ole enää mitään. Eikä. Niitä ei näe. Tässä homma on voi. Heippa sit. Onko kylkilevy? Jos tästä löytyy jostain tuolla tullut. Tommonen! Nonni. Oh. Hapa on mällän. Voi. Se ei pääse retkahtamaan siitä tuonne välityksiin. Nurkka vielä. Ei! Joo, ihan vielä. Täällä on vähän pientä remonttia. Kasaani. Remontin korjaus. Ja täällä on valokuva ja paikka. Aerodynaamisesti oikein korjattu. Ei, jos tuli kolmataan tuossa väliin. Kannatko sitä? Kanna hei mies. Kokeile hei. Kokeile. Nytkä. Sitten silloin vielä kato se, että se toimituspalvelu on ihan törkeä. Tämä on muuten aika huolella tästä. Onko se muuten onko varmaan puspareihin se vähän? No siihen ei paljon tarvita. Nyt on porukkaa tässä. Toi hirveästi. Hannu työskentelee. On ilo näyttää, niin kuin, että miten se tehdään pikaan. Käynnistäkää kone. Jos chipperi antaa virtaa. Sähkö. On paljon arvostelijoita neuvoja. Onko tää nyt se oikea tekniikka? En minä tiedä, tää on meidän. Videolle pitää kato kommentoida. Huomakkaa, että näissä liimaushommissa käytetään aina noita suojakäsineitä. Hannulla ne on vaan ne ohuet ja näkymättömät. Ne käyttää, jolla on jotain suojattavaa. Hannulla ei ole väliä. Huomatkaa näiden työkalujen käyttö sitten tähän Kyllä. tuentaan. No niin. Okei, insinööri. Toi nyt ei oikein mennyt läpi toi juttu. Joo, se ei niin vaarallista ole. Tässä on yksi hyvä puoli. Tarvitsee etsimään jostakin liimapurkin loppuja, että tulluuko täältä vielä jotain. Niin. Se oli minusta niin kaiken. Monta miestä pyörii rinkin ja radan ympäri. Löytyykö mistä? Kun olisi yksi sanonut, että tuossa 100 metrin päässä on kauppa, että käy vaan ostamassa kokonaan. Just. Sitten nyt tekin jää jälkitoimiksi. Hei, tiedättekö mikä on oikeasti?